I get my best flows to test on my next shows while my whiteboard is marked up with expos. Planning out all of my next moves and expos. The most unlikely artist to make it out of the West Coast. Teenager with the mind of a vet though, but soon somebody will sign him a check. So if you did something that you highly regret, I recommend it, it's about time that you let go. Cause at first they were trying to diss me, now I'm coming up so they ask for favors. And when you get noticed, the story. Moro moro, se olisi Tande täällä ja jälleen paketilla paraksi sarjan parissa. Me tosiaan viime jaksossa vaihdettiin formationilla ja se uusi formation toimi tosi hyvin, koska mä tein 3 maalia ja voitin pelin 3-0, joten nyt avataan 3 pakettia. Okei, ja tästä lähtee meidän ensimmäinen paketti. Okei, ja sieltä tulee Silesen. Ja Perisic tuli kans. Okei, ja meidän toinen paketti. Okei, sieltä tulee Tim Howard. Ihan oikeinkin ja hyvä sinne maaliin. Okei, ja päivän viimeinen paketti lähtee tästä. Okei, ja sieltä tulee Westerman. Okei, ja mä sain tämmösen squadin rakennettua. Rating 79, chemistry 80, eli se on aika paljon noussut vielä kerrasta. Ja joo, mutta pidemmittä puheitta mennään itse peliin. No niin, ja sieltä löytyy itse vastustaja. Okei, ja sillä on tämmönen Brasilia squadi. Ihan mielenkiintoiselta näyttää. Yeah. Okei, Strootman! Siinä on jatko... Mikä tää oli? Ei. En mä tiedä mikä toi mun reaktio oli. Oh. Se tekee vastahyökkäyksestä kun mä mukaan tyhjän maalin. Ei oo oikein. No joo, itteeni mä voin vaan siitä syyttää. Mutta joka tapauksessa vastustaja johtaa 1-0. Noniin, Strootman! Ja ylärima! Siinä veto! Ja sinne menee! Suoraan ylänurkkaan! Meijeriltä loistava pommi siitä metrin päästä. Okei, siinä on taas läpi ja 2-1. Oliks taas Meijer? Kyllä! Nyt on Meijer kyllä kovassa iskussa. Okei, nyt lähdetään vähän Sillesenillä. Okei, pistään pois. Ei, sinne takaisin nyt! Herra jestas. Okei, Meijerillä taas! Meijer, hattutemppu! Eli 3. maali. Okei, taas Meijer! Noniin. Siihen Keitalle loistava vetopaikka ja hyvä oli veto. Meijerin paikka. Keitalla siinä. Keita! Loistavaa 4-1. Keita pistelee ensimmäisen maalinsa. Okei, vastustajalla aikamoinen paikka siinä, mutta vetää jonnekin. Jonnekin ihan mihin sattuu, ei. Okei, Keitan aika tehdä toinen maalin. Jaa. No joo, siihen loppuu samalla peli, mutta mikä tää Keitan ratkaisu oli? Mutta joka tapauksessa 4-1 voitettiin, joten me saadaan 4 pakettia avattua seuraavassa jaksossa. Mutta nyt tulee se kaikkein halutuin osuus tästä videosta, eli quickselaus. Hee! Elikkä ei muuta kuin vaan quickselaamaan. Okei, ja tästä lähtee meidän eka ja viimeinen quickselaus, koska ei päästy kuin 1 maali, niin vaan 1 täytään quickselaamaan.
Okei. Ykkönen. Elikkä meidän maalivahti. Elikkä nyt saa siis Silesen lähtee. Just vasta tuli joukkueeseen. No, nyt saa lähtee. Ei oo totta. Okei, se ei nyt jostain syystä anna mun Quickselta pelaajaa. Mutta tehdään niin, että mä Quickselan sit ensi jakson alussa. Mä sit näytän oikein se, että minä varmasti sen Quickselan. Hei joo, ei musta tähän mitään muuta. Jos piditte videosta, tykätkää, tilatkaa ja kommentoikaa. Jos ette pitäneet videosta, se on sitten voi.